Se on jumalten juoma, jonnen parhain kuoma. Se saa keulimaan moposi. Suuttuu opesi ja oposi, kun koulukäytävillä yhä huutelet se meimejä, vaikka kello välitunnilla jo sisään soi. Tietokoneen luokassa Williamin veiliä hakkerointiasioissa konsultoida voi. Ikäraja 15, ei kieltojanoa poista. Jostain löytyy hakija, hyvän päristelyn takia. Aina jonkun setin voihan siitä lisää maksaa, että Tero, jolla ikä riitti sulle tölkit toi. Graffiteja piirrä nyt iltaan asti jaksaa Juusokin, kun tyhjää mahan litrasta joi.